taas on viikko vierähtänyt poljennon edellisestä V-logista ja Helsingin X-Cupia on taas ajettu yksi osakilpailu lisää. Eli Keinukalliossa Keravalla oli eilen, tai siis lauantaina, kisa. Ja siellähän tuli nyt menestystä, eli olit kolmantena. Mm-hmm. Joo, se rata oli semmoinen, Kare Eskolan sanoi, vattirata. Ja eli aika raskasta ja märkää nurmikkoa ja silloin. Ja harmittavasti edelle pääs luikahtaan Samuli Visuri ja Erkko Salonen, jotka viikko sitten Kivikossa voitin. Mutta niin, oliko se ehkä Kivikorata vähän sulle sitten parempi? No, Kivikko oli tavallaan niinku helppo ja sitten siinä oli niin raskaita ne mäet, että tuolla vähän niinku enemmän ajotaitoiset kaverit pääs sitten loistamaan. Ja ehkä mulla ei sit ollut ihan paras kulkueine. Ja varmaan mä veikkaan, että Erkko ei ollut oma itsensä viikko sitten. Mm. Että nyt oli taas niinku se Erkko, mikä me ollaan totuttu näkemään crossissa. Et kokemus oli nyt sitten valttia, että siellä ei ihan nuoret pojat olleet podiumilla. Joo, mä en ihan tarkkaan ikään tiedä, mutta kyllä 4-5 hujakoilla molemmat kaverit on. Että etkä säkään ihan nuori enää ole. No ei sitä nyt kun. Mutta totuuden tai rehellisyyden nimissä ehkä todettava, että nämä, jotka oli Kivikossa parhaat kolme, niin eli Antti Kuitto ja Sasu Halme ja kuka se kolmas? Simo Sohkanen. Simo Sohkanen. Joo, niin. Oli Virossa. Joo, he oli Virossa ajamassa ja siellä on Evokin pojilla Sohkasella ja Kuitolla ollut vähän huono onnea matkassa, että on rullattu tuupeja ja tiputeltu ketjuja, että sattuu sitä paremmissakin. Onhan se, että vissiin tullut aikaisemmin ihan menestystäkin heille. Onhan ne hyvin pärjännyt siellä Virossa. Ja sitten tästä eilisestä osakilpailusta vielä, niin jessus sentään mitä vauhtia se FinFaltsin Junnu, se Jaakko Sillankorva lähti siinä alussa. Että silleen niin kuin Karen kanssa juteltiin siinä, niin ei meillä niin kuin ikämiehillä niin ei enää tollaista niin kuin sellaista niin kuin yläliäkkiä on, niin kuin ei me pystytä noin punaiselle vetämään itseämme, mutta sittenhän se tulikin Jaakko sieltä selkä edellä vastaan, että taisi lähteä vähän turhan kovaa, mutta oli se komeen näköistä siinä alussa. Joo, no mutta aina kannattaa yrittää. Niin. No miten sun, niin kuin, miten tämä syklokrossi, niin miten sä valmistaudut siihen, tai että onko nämä Helsingin X-Cupin kisat sellaisia, mihin sä tekin tosissaan tähtää? No tämä on semmoista vähän ylimenokauden hauskuttelua mulle, että se kunto, mikä nyt on maantiekaudesta jäljellä, joka oli tällä kaudella ihan hyvä sinne loppuun asti, niin sillä vähän tullaan ja sitten en mä niin ole syyskuussa käytännössä harjoitellut ollenkaan. Että on sitten ainakin ollut aika tuore jalka sitten aina viikonlopun kisoihin, kun ei ole viikolla treenannut ollenkaan. Että tämä on vähän tällaista tasapainottelua, että tavallaan niin kuin, no on ihan kiva ajaa, mutta sitten kuitenkin tässä enimmäkseen on tarkoitus sitten kuitenkin vähän levähtää sinne, kun aloittaa taas talviharjoittelua. Joo, no meillähän on nyt tämän viikon ja viime viikon aikana niin tullut posti tuonut jatkuvalla syötöllä paketteja. Mm, posti sekä Pipelinetin kuriiri tuonut myös Simonon sähköosia. Eli aikaa jo pyörä on ollut nyt rakenteilla. Joo, se on ollut rakenteilla ja nyt se on sitten valmis. No, miten sä et kuitenkaan pysty sillä nyt ajamaan tuolla tällaisilla keleillä? Ei, nyt se on siis enimmäkseen sitä, että se on, tai kokonaan sitä, että se on nyt trainerin köytetty kiinni ja mä oon sitä ajoasentoa tässä hionut erinäisten mestareiden vinkkien perusteella ja vähän katsonut, että minkälaisilla ajoasennolla ammattilaista ajaa ja muuten. Et mä oon aikaisemmin Ramsterin Teemulta lainatulla pyörällä ajanut ja se on ollut vähän niin maltillista se, että kuinka paljon mä oon aina jaksanut sitä lainapyörää säätää itselleni. Niin nyt sitten kun pääsee ihan tavallaan täysin säätään itselle, niin aika paljon niin kuin mietittävää siinä on myös. No kerro vähän siitä asennosta, että mitä kaikkea sä oot nyt sitten säätänyt ja mitä sä oot oppinut siinä? Niin no lähinnä se, että se satulan paikka on mulla siellä aika tarkkaan hiottu. Mä tiedän, että mä haluan se tietylle korkeudelle ja mä haluan sen niin eteen kuin mahdollista, jolloin mä pääsen siihen keskiön päälle hyvin. Mutta sitten sitä niinku etupäätä nyt on pitänyt miettiä aika paljon. Että mä en ole siihen etupään niinku kyynärpäätukien korkeuteen hirveästi vielä tehnyt muutoksia. Musta tuntuu, että se on aika hyvä jo tällä hetkellä, että selkä on aika vaakatasossa.
Mutta sitten mitä mä oon tehnyt, niin on se, että säännöt sallii ton niin kun, että ranteet on näistä niin kun 10 senttiä korkeammalla kuin kyynärpäätuet, tai siis ne tikkujen päät, niin tota, sillä tavalla pystyy niin kun sulkemaan tätä vähän niin kun tätä niin sanottua tuulipussia, mikä jää tuohon leuan ja käsien väliin. Niin sellaista mä oon nyt koittanut tota, tiimikaverin vinkkien perusteella, ja toinen juttu sitten, että mä oon koittanut hakea sitä, että kuinka kapealla mä pystyn mun kyynärpäät pitämään, koska kapeampi on aina aerodynaamisempi. Mutta siinä on kyllä vähän sellainen kipupiste löydetty kyllä, ettei kauhean kauan pysty olemaan niin kuin ihan kyynärpäät yhdessä. Että tää on tämmöinen iteratiivinen prosessi vielä käynnissä. Niin no sä et varmaan aika tee kaikkea talviharjoittelua tuossa aika jo asennossa, mutta voidaan sitten varmaan myöhemmin niin paneutua siihen vähän tarkemmin. Mutta joo, ei se nyt tarkoitus ole, että mä nyt lukitsen ihan pelkästään vaan siihen aika jo asentoon, mutta vähän totuttelen siihen tässä talven mukana sitten, että katsotaan sitten mitä se tuo tulee mukanaan sitten ensi kaudella. Jes, hyvä. Ja muistutetaan vielä tähän loppuun, että Poljentohan on vegaaninen media ja nyt on menossa lihaton lokakuu, jota haluamme vähän tässä promota. Joo, pyörä kulkee vegaaninakin.